Hei, minun nimeni on Anna ja tässä on minun tehtävälistani tälle päivälle. Ensimmäisenä listalla on lelujen korjaaminen, sitten imurointi ja viimeisenä lattioiden ja pintojen pyyhkiminen. Aloitan järjestyksessä. Siivoan lelut paikoilleen. Siivoatko sinä itse lelusi leikkimisen jälkeen? Hal, sinä tuhoat kaiken, minkä minä rakennan. Rolle, sinä koko ajan rakennat sen, minkä minä juuri tuhosin. Hulk on kaikista vahvin. Rolle, onko kaikki kunnossa? No, menettelee, Anna. Auta minua pysäyttämään, Hulk. Hulk on kaikista vahvin. Mutta miten voimme pysäyttää Hulkin? Hänhän on supervahva. Minä keksin, tehdään Hulkille ansa. Loistava idea, Rolle. Hei, mitä täällä tapahtuu? Saimme Hulkin ansaan. Hulk lyö, Hulk rikkoo. Anna, Hulk pääsee kohta ulos ansasta. Mikä neuvoksi? Minä tiedän, miten pysäyttää Hulk. Minut ulos! Ole siellä vaan, Hulk, ja mieti vähän käytöstäsi. Hurraa, me voitimme Hulkin! Kiitos, Anna. Minäpä tästä lähden rakennustiemaalle. Voikohan tätä kutsua lelujen korjaamiseksi? Totta kai voi! Seuraavana listalla on imurointi. Imuroimaan siis! Hei! Päästä minut ulos täältä! Nenääni kutittaa! Minun pitää päästä vessaan! Käynnistetään! Hei! Oliko se zombi? Sehän on zombi! Hei Vainu, tarvitsetko apuani? Kyllä Anna, en saa millään zombia kiinni. Haha! Minä sain zombin kiinni! Hurraa! Vainu, minä sain zombin kiinni! Mitä minun pitää nyt tehdä? Hyvä Anna, pidä zombista kiinni, minä palaan kohta. Selvä Vainu, käskystä! Voitan pitää zombista kiinni! Anna, laita zombi tähän häkkiin! Hurraa, katso! Minä sain zombin kiinni! Ja nyt imurointi on hoidettu. Seuraavaksi pesen pinnat puhtaaksi vaahdolla. Noin. Hei, mistä tuo savun haju tulee? Pitää mennä tarkistamaan.
Onpa hurja tulipalo. En millään saa sitä yksin sammutettua. Hei Samppa, onpa villi tulipalo. Tarvitsetko apuani? Kyllä Anna. Auta minua, ole kiltti. Sanoista tekoihin. Hyvä Anna, sammutit tulipalon. Pitää enää vain pestä talo. Vau, Anna! Sinä et pelkästään auttanut sammuttamaan tulipaloa, vaan myös pesit talon! Vuh. Ei kestä kiittää, Samppa. Oli ilo auttaa. Hei, minullahan on vielä siivous kesken. Näkemiin, Samppa. Oh, nyt kaikki pinnat kiiltävät. Voimme merkitä nyt listaan, että pinnat on pyyhitty. No niin. Tämän päivän tehtävät ovat kaikki hoidettu. Olipa meillä tänään epätavallinen siivouspäivä. Sinäkin voit tehdä siivoamisesta leikkiä. Tykkää videosta ja katso heti seuraava video. Nähdään ihan kohta. Näkemiin! Rolle lähestyy maalia. Maali! Hei, minun nimeni on Anna. Huomasitko, että Rolle teki maalin? Minä haluaisin kyllä pelata jalkapalloa ihan oikealla jalkapallokentällä. Hyvä idea. Rakennetaan jalkapallostadioni. Yksi maali. Ja vastustajan maali. Jalkapallokenttä on nyt valmis. Tämä on minun unelmani. Hei, Anna, entä ne katsojat, jotka huutaa? Hurraa! No totta kai, Rolle. Minkälainen on jalkapallokenttä ilman katsomoa? Tästä tulee katsomo, jossa istuvat fanisi. Tehdään nyt penkeille selkänojat, että katsojien on mukavaa istua katsomossa pitkässä jalkapalloottelussa. Yksi. Kaksi. Kolme. Katsomo on valmis. Huomaatko? Katsojat kiirehtivät paikalle. Tervetuloa. Tervetuloa, porsas. Tervetuloa, kisumisu. Hei, katso. Tässä on meidän kunniapaikat. Hei, Jyri ja Richard Pupu. Kiva, että tulitte katsomaan jalkapalloottelua. Joo, Anna, minä rakastan jalkapalloa. Vau, Anna. Tämä on ihan oikea jalkapallostadioni! Hei, mutta missä muut pelaajat ovat? Ei hätää, Rolle. Minä tiedän. Kuuleeko ryhmä Hau? Kokoontuminen jalkapallokentällä. Jalkapallokentällä ilmestyy Samppa, joka tunnetaan uskomattomasta nopeudestaan. Aplodeja, kiitos. Voi olla! Paikalle on tullut Kaja, maailman kuuluisin naispelaaja! Kohdattaa Vainu! Hän on lyömätön maalivahti! Pelaajat ovat kokoontuneet. Jaetaan seuraavaksi joukkueet. Yhdessä joukkueessa on Vainu ja Samppa. Ja toisessa on Rolle ja Kaja. No, oletko valmis voittamaan? Totta kai! Hei Kaja, mä halusin sun kanssa samaan joukkueeseen. Minäkin halusin sinun kanssa samaan joukkueeseen. Vainu ja Samppa ovat valkoisten joukkueessa. Rolle ja Kaja, te olettekin sinisessä joukkueessa. No niin, joukkueet ovat valmiina. Katsojat eivät malta odottaa. Voimme aloittaa. Mutta missä minun pillini on?
Jyri, miksi otit pillini? Emme me voi aloittaa peliä ilman sitä. Mutta Anna, miten minä voin sitten tukea ja kannustaa Kajaa? Jyri, sitä varten minulla on sinulle erikoinen fanirumpu. Katso, rummussa on kaikkien pelaajien kuva. Sinähän olet mahtava kannustaja. Richard, emme unohtaneet sinua. Sinä saat kannustaa trumpetilla pelaajia. Tässä on Vainun ihailijoiden lippu. Ja tässä on Kajan ihailijoiden lippu. Tässä on teille kannustaja Torve. Ja tässä teille. Ja minä olen tuomari, joka julistaa pelin alkaneeksi. Pallo on sinisillä. Aloitetaan. Pallo on rollella. Rolle alkaa hyökkäyksen. Nyt on kuuma paikka. Samppa ja Rolle kilpailevat pallosta. Rolle sai pallon ja lähestyy valkoisten maalia. Mutta Rollella onkin vastassaan huippumaalivahti Vainu. Tässä on nyt kova paikka. Maali! Maali! Rolle teki maalin! Maali! Tilanne on 1-0. Katsotaan maali toistamiseen. Mikä lyönti! Pallo on valkoisilla. Aloitetaan! Vainu lähestyy maalia, mutta Kaja on puolustamassa eikä päästä Vainua helpolla. Kumpi voittaa? Mutta Vainu antaa ovelasti pallon Sampalle. Ja Samppa lähestyy Rolle maalia. Minä pystyn siihen. Maali! Hyvä valkoiset! Peli on nyt ohi. Ja tilanne on 1-1. Ystävyys voittaa. Mikä hyvä peli. No totta, tosiaankin. Olipa hauskaa. Kiitos pelistä, ystävät. Ja kiitos, Anna, että rakensit meille ihan oikean jalkapallostadionin. Tykkäätkö sinäkin pelata jalkapalloani? Seuraa kanavaani ja katso heti seuraava video. Näkemiin! Hei, minä olen Anna. Tänään me Vainon kanssa ajetaan jeepillä. Aloitetaan rakentamalla ajorata. Seuraava osa. Vuhuh, matkaan jeep! On ihan tylsä ajaa suoraa tietä edestakaisin. Voimme tehdä mutkia matkaan. Nyt tie on paljon mielenkiintoisempi. Anna, laita auto liikkeelle. Se oli kivaa. Mitä seuraavaksi tehtäisiin? Tehdään tiestä vaikka ympyrä. Tähän tulee mäki. Tähänkin tulee mäki. Tämäkin on vähän
paikoista. Mitä muuta voisimme keksiä? Otetaan uusi autotie, jossa on uudet esteet. Wow! Tähän kuuluu tunneli, nostosilta ja portti. Tähän tulee silta, tunneli . Laatikosta löytyi uusi keltainen auto. Vainu, haluatko leikkiä keltaisella vai punaisella autolla? Minä haluan tämän punaisen autoni. Hyvä, minä otan keltaisen. No niin, nyt autotie on valmis. Anna, kun minä näytän esimerkkiä. Hurraa! Hyvä Jeep! Onnistui! Minun Jeepini selvisi portin läpi. Jee! Minunkin Jeepini pääsi portin läpi! Vuh! Jeep! Pelkääkö sinä muka ajaa sillan yli? Minulla on ajatus. Laitetaan tämä pallo eteesi, niin sillan yli on helpompi ajaa. No Jeep, anna mennä! Minustakin on kiva leikkiä kanssasi, Vainu. Pidätkö sinäkin autoilla leikkimisestä? Katso lisää videoitani. Näkemiin!